Tuusulan on Jokelassa 2000-luvulla tuhopolttaja poltti tämmöiset työläisihmisten rakennuksen. Syyrian Aleppossa varmasti niitä on tuhoutunut useita. Olen tehnyt seuraavanlaisen runon. Kuolon maa. Onko viisautta ollenkaan, kun aina pahuus elää? Ei uskoisi, että taistellaan. Ja se on tosi pimeää. Aleppo on rauniokasa. Sairaatkaan eivät ole turvassa. Missä on heidän uusi maja? Ehkä vain tuskan kuolossa. On sotien juuret syvällä. Kun ei niitä olisikaan. Niitä oudolla järjellä vain tuska on turvallaan. Se turpa, sen kun turpoaa, jos sitä vaikka vähän ärsyttää. Sanat sieltä toisille kumpuaa. Ja me tulee pärskähtää. Pärskähdys pärskii aina. Vaikka sota loppuisi. Se on Syyriassa vain laina. Venäjä kun vielä EU:lle piruili. Miksi Syyria tappaa omia kansalaisiaan? Sillä kuolo heidät nappaa heidän omista raunioistaan.